Mä oon Sari, 42V, ja mä olen aikuisviihden näyttelijä. Nyt on vähän huonoja uutisia. Mitä sä oot potkut? Ja? Sulla on liian vanha naama. Ja lettu. Grandmother, I would like to. Kosmetologin töitä olette tehnyt? No en ole. Lähinnä tätä omaa naamaa laittanut. Moi, mä oon Linnea Solakallio. Mä haluan elokuvaohjauksen linjalle, koska mulla on sanottavaa maailmasta. Kenen munaa tää pitää imeä, että pääsee opiskelemaan, hä? Mä oon ohjannut mainoksia ja musavideoita, kiinnostunut intersektionaalisesta feminismistä. Mä perustan semmoisen firman, jossa jokaisella on ihmisarvo. Mä haluan töihin sinne sun firmaa. Haluatko sä tekemään bisneksiä vai? Joo. Mitäs tekee? Mikä? No se on firma. Porno. No. Mutta hienoa pornoa. Feminististä pornoa naisille. Helvetin huono idea. Tää tarina kertoo Sofian halusta. Mä oon jo hakea onnihuoltajuutta. Mitä vittua? Missä manisot? Mehut. Mällit. Mä en oo vaan koskaan saanut orgasmia. Mitä? Linnea, oletko sä pornotähti? Mä ohjaan feministisiä erottisia elokuvia. Taiteilija! Helvetin hienoa. Tää nyt jotenkin ihan oikeesti puristaa. Yhteiskunta tarvitsee sitä nykypäivänä. Mä en ois tarvinnut tätä. Koko perhe on sitten tullut duunamaan yhdessä pornoa. Ja laukee uudestaan ja uudestaan. 5 000. Mä laitan mobile-peille. Me tehdään tää. Ja me tehdään tää hyvin. Me tehdään tää oikein. Sä et voi sille yhtään mitään. Yes! Keke kuvaa muutakin kuin pyllyä nyt. Tää on porno.